Olen Timo Honkela ja minulla on ilo ja kunnia jutella tässä kolmannessa osuudessa emeritusprofessori Tuomo Pekkasen kanssa latinan kieleen ja kulttuuriin liittyvistä asioista. Ja ajattelimme jatkaa keskustelemalla yksittäisistä sanoista, muun muassa siitä, mitä suomen kielessä olemme saaneet latinalaisesta kulttuurista mukaamme tähän nykypäiväänkin. Mä aloittaisin mielelläni eräistä nimistä, siis antiikin ja myöskin keskiajan kirjallisuudessa latinankielisissä teksteissä on mielenkiintoisia eristimiä, jotka liittyvät Pohjois-Eurooppaan ja Itä-Euroopan pohjoisimpiin alueisiin. Hyvin yleinen, sanoisin, on maininta, että täällä pohjoisessa asui hippopodeja, ihmisiä, joilla oli hevosen jalat. Tämä esiintyy hyvin usein. Ensimmäisen kerran tästä mainitsee tämä Aristeas Proponeesuslainen, siis 600-luvulla ennen Kristusta. Hän mainitsee, että siellä pohjoisen valtameren rannalla asui aigipodeja, joilla oli jalat kuin vuohilla. Ja sitten näillä useilla roomalaisilla kirjailijoilla, Liniuksella, Pomponius Mellalla ja monilla muilla, on maininta, että siellä kauimpana pohjoisessa valtameren rannalla on hippopodeja, joilla on jalat kuin hevosilla. Nyt useimmat tutkijat tähän asti ovat pitäneet tätä taruna, että taru ja todellisuus on mennyt sekaisin. Aivan. Mutta asia saa ihan toisen aspektin, kun lukee Kai Donnerin kirjaa Siperian samojedien parissa. 1900-luvun alkupuoliskolla hän oli teki tutkimusretkiä Siperian samojedien keskuuteen. Ja hän mainitsee, että kun hän oli Dudin kanssa pohjoisessa kaupungissa, niin hän sinne kaupungin tuli miehiä, joita kutsuttiin kaviollisiksi miehiksi. Ja tämä nimi johtui siitä, että näillä miehillä oli pyöreät saappaat, joiden kärki muistutti hevosen kaviota. No, siinä olivat hippopodit. Tällaisia saappaita saa kuulemma ostaa Venäjältä vieläkin. Ehkä yritän joskus niitä hankkia. Siis nämä hevosjalkaiset ovat siis ihmisiä, joilla oli saappaat, jotka muistuttivat kärjessään hevosen kaviota. Ja silloin se lähti semmoisena ajatuksena ja voisiko sanoa tarinana liikkeelle, jossa sitten se sana ja sen merkitys irtosi siitä taustasta ja sitten ihmiset saattoivat yltyä kuvittelemaan hieman liikaakin. Niin oli oikeastaan tavallista, että tuntemattomille kansoille annettiin nimi joko elintapojen tai varusteiden mukaan. Siellä on esimerkiksi jossakin Volgan keskivaiheilla on kansanimeltä androfaagit, ihmissyöjät, koska he söivät ihmisiä, joita muut eivät syöneet, ja heillä oli sitä paitsi vielä kieli, joka erosi kokonaan muiden ympärillä asuvien kansojen kielestä. On sitten myöskin olemassa melanklaineja, mustatakkeja, jotka ilmeisesti olivat tseremissejä, koska tseremisti Niko Lehtisen minulle antama tiedon mukaan yhä edelleenkin tunnetaan siitä, että heillä oli mustat vaipat. Aivan. Siis nimiä annettiin vaatetuksen tai elintapojen mukaan. On myöskin oomofagia ja raanlihan syöjiä. No, tätähän harrastetaan toki pohjoisessa edelleenkin, kun poro teurastetaan, niin sitä syödään verekseltään. Kyllä. Mutta mielenkiintoista on, että muistaakseni viime vuonna esitettiin dokumenttina video Eero Mäntyrannasta.
ja Eero Mäntyranta kertoi siinä sedästänsä tarinasta, jonka hän oli sedältänsä kuullut, joka oli sellainen ihme tarina. Setä oli metsästämässä Mekrijärvellä Länsi-Lapissa oravia ja yöpyi autiokämpässä. Kun sinne kämppään meni, niin siellä oli pari miestä ja sitten yhtäkkiä hän huomasi, että toisella miehistä oli hevosen jalka, tätä hän säikätti. Ne olivat ilmeisesti samojen ja joilla oli samojen, mutta miehillä, joilla oli samojen jalkineet. Että tämä tämmöinen varustus on antiikista nykyaikaan asti säilynyt, koska kovassa pakkasessa, kun on 4-50 astetta, niin pitää olla kunnon kengät. Kyllä. Sitten on vielä maininta, joka ehkä voi olla kiinnostava saamelaisten nimen kannalta. 1200-luvulla latinankielisessä Norjan historiassa, historia Norvegie, mainitaan Kornuutin finniin. Finnit, eli saamelaiset, jotka olivat Kornuutin. No, tämä nimi Kornuutin on ymmärretty väärin, koska selostajat eivät ole osanneet latinasta muuta kuin alkeistiedot. Kornu kyllä on latinassa sarvi, mutta se on myöskin kavio. Aivan. Ja eiväthän ne ole tietenkään mitään sarvipäälappalaisia, vaan ne ovat kaviollisia. Niin, että siinä on se sama. Kaviollisia finnejä, joilla oli siis tällaiset arktisten pakkasten edellyttävät kaviota muistuttavat jalkineet. Aivan. Onko sen valmistus, mistä niitä valmistettiin, onko siitä säilynyt mitään tietoa tai arvauksia? Niin, kuviahan löytyy netistä näistä samojedestä ja heidän jalkineistaan, mitä materiaaleja ne mahtavatkaan olla. Minulla on spesialisti näiden Itä-Euroopan ja Siperian kansojen vaatetuksessa, on Ildiko Lehtinen. Aivan niin, häneltä voisi kysyä asiasta. Minä olen hänen kanssaan asiasta keskustellut ja hän sanoi, että kyllä niitä voi vaikka ostaa edelleenkin, jos menee Venäjälle ja kysyä. Niin, että se on ihan tämmöinen nykypäivään tuleva. Mutta sitten se on hyvä mielenkiintoinen tämä juttu näistä kaviollisista finneistä, koska sorkka on vielä nyky-Saksassakin finne, kun on kysymyksessä sorkkaraudan sorkka. No, oliko se niin, että se on latinankielestä tuleva tämä finne? Finne ei voi olla latinankielestä tuleva, vaan sen täytyy sen alkuperää palautuu hyvin kauas muinaisuuteen ja siksi siitä on helppo esittää erilaisia teorioita. Siitä syntyy sitten, se on innoittaa. Minä ajattelisin kuitenkin ihan noin omana yksityisenä ajatuksena, että finne-sanassa voi hyvinkin olla tämä sorkka-kavio-merkitys pohjalla. Aivan. Mitenkäs sitten, jos ajattelee suomi-sanaa tai saamelainen tai saame, niin onko minkälainen? Niin siitä on hirvittävän paljon kirjoitettu erilaisia teorioita. Jorma Koivulehto vainaja viimeksi esitti useitakin teorioita. Hän keksi yhden selityksen, sitten kumosi ja esitti toisen. Minun mielestäni paras selitys tähän asiasta on Henrik Gabriel Portaanin ajatus, että suomi ja saame ovat samaa sanaa alkuperältään. Aivan. Tässä mennään niin kauas muinaisuuteen, että minusta tähän ei pitäisi mitenkään sekoittaa tämmöisiä kansallisia ambitioita. Niinpä. Siinä on nyt, siis suomen kieli ja saamen kieli ovat sukukieli, mutta tämä rodullinen ero on kuitenkin selvä. Aivan. Ja siinä on, kun tätä Portaanin selitystä on moitittu, niin tietysti on ajateltu, että me emme teemme alkuperäisenä mitään saamelaisia. Ja nimi on niitä asia erikseen. Mutta ja sitten on ollut näitä kaikkia hieman nykynäkökulmasta huvittaviakin ajatuksia, sitten niitä linkkejä, että suomen kieltä on haluttu nähdä, että se on kreikan tai latinan niin. Perua suoranaisesti tai niin ihan liittyy yksittäisten toki sanojen tai muutamien sanojen pohjalta. On kyllä joitakin suomen sanoja minun mielestäni on antiikin kirjallisuudessa esimerkiksi siellä mainitaan, että
tavallaan pohjoisessa oli Saivo, Saivo-niminen vuori tai tunturi. Saivohan on siis suomenkielen sanaa. Sillä on monia etymologioita, mutta se tarkoittaa uusia tunturijärveä, mutta se tarkoittaa myös, sillä on myöskin merkitys pyhää. Että se hyvinkin se passi, että Saivo tunturi voisi olla pyhä tunturi, eli yksi näistä pyhää tuntureista, niin nämä on paljon. Siis pyhä on hyvin tavallinen Suomen paikan nimistä. Pyhäjärviä riittää. Ja. Kyllä. Mutta hankalinta tässä suhteessa on, että nimet ovat usein käsikirjoituksessa turmeltuneet. Siis Skandian saari eli Skandinavia tunnetaan jo, voi sanoa, ensimmäiseltä vuosisadalta lähtien. Se on kuvaillaan pienenä saarena tuossa Germanian pohjoisrannalla, koska mittakaava on väärä. Se on Skandia tai Skandinavia. Monella muullakin tavalla kirjoitettu. Ja käsitteenä siihen sisältyi paitsi tietysti Norja ja Ruotsi, myöskin Suomi, sillä ei Pohjanlahtia tajuttu, että se olisi jakamassa kahta aluetta toisiinsa. Pohjanlahti on opittu tuntemaan hyvin myöhään. Ahvenanmaan saaristoa sulkee sen Lahden suun. Niin, että silloin se yhteys, se, että mikä sen Suomen status tässä on, Finlandia, India, mikä, niin juuri. Että onko se sitten Pohjoismaita, tätä Nordenia vai tosiaan Skandinavia? Kyllä siis Ptolemaios-nimisellä aleksandrialaisella maantieteilijällä, hän on toisella vuosilla, on Skandian saaressa lueteltu asukkaita ja kaikkien pohjoisimpana arktikoota toi ovat finnoja, eli finnit. Aivan. Ja ne ovat epäilemättä näitä saamelaisia. Ptolemaioksen mainitsemissa Skandian asukkaissa on sitten myöskin kaksi itäistä, mutta nämä kahden itäisimmän nimet ovat käsikirjoituksessa niin monessa eri muodossa, että ei niistä saa selvää. Todennäköisesti ne tarkoittavat Itä-Suomen asukkaita. Aivan. Mutta mitä lehden nimillä, jotka ovat kirjoitusasultaan tummentuneita. Minä olen monta vuotta nähnyt vaivaa löytääkseni niille jonkin lähtökohdan, mutta eipä taida löytyä. Mitenkäs tuossa tulee mieleen vielä, kun Vals Gabriel Portaan oli esillä, niin siinä jo se, että Portaania Helsingin yliopiston yhtenä rakennuksena, keskeisenä rakennuksena, niin onkohan monikaan tai ainakaan suurin osa tuskin nykyään enää osaa kovin tarkasti nimetä, että mistä tämä nimentä on tullut, mutta tulee mieleen, että onkohan tämä rakennus, muuten itse ei ole mitään käsitys siitä, että mistä lähtien tämä nimentä on tullut. Että niin kyllähän se on siis Henrik Gabriel Portaanin mukaan tämä nimi annettu. Siis Henrik Gabriel Portaan oli Turun yliopiston professori 1800-luvun alussa, mutta Helsingin yliopisto. Turun yliopistoon siirrettiin Turun palon jälkeen Helsinkiin. Ja sitä kautta Helsinkiin. Tuli sitten. Kyllä vaan. Se oli keisarillinen yliopisto Venäjän vallankunnan osa silloin, kun se yliopisto siirtyi Helsinkiin. Siis 1828 keisarillinen Helsingin yliopisto. Joo. Ja sillä tavalla tässä nykyajassa ehkä, kun itsekin nyt voi sanoa edustan tekoälyä ja tämmöistä tietojen käsittelyä yhdeltä näkökulmalta sitten sen hyödyntämistä ja soveltamista kielitieteessä ja muuallakin, niin silti uskaltaisin kuitenkin painokkaasti todeta, että tämä historian ymmärtäminen ja se kulttuurinen sivistys, niin se voisi, mä näkisin, että se on entistä tärkeämpää. Eli me juostaan sitten helposti päätä pahkaa seinään, jos ei me osata ymmärtää näitä pitkäjänteisiä prosesseja ja miten nämä asiat liittyvät toisiinsa. Ja ihan jo vaikka siitäkin näkökulmasta, että ymmärretään, että mihin asiat voivat johtaa, jos ei osata ottaa huomioon näitä suurta kuvaa asioissa. Suomella on hyvä maine klassisen filologian alalla. Meidät tunnetaan, sama koskee tietysti myöskin arabian, itämaisen kirjallisuuden
olisi kyllä kovin noloa, jos me joutuisimme vaikkapa Ruotsilta tai Saksasta apua pyytämään muutaman vuosikymmenen perästä. Kun meiltä jätetään ylläpitämästä sitä, jopa swahili ja tällainen, että meillä on niin kuin, että Helsingin yliopistohan on niin kuin kuitenkin maailman kuulu monilla näillä alueilla ja humanistinen tiedekunta niin kuin mitatusti näillä mittareilla, mitä nyt onkaan, niin niillä on pidetään vielä erityisen hyvätasoisena. Kyllä, meillä siis Suomen latinisteilla on hyvä maine. Tietysti meidän latinankieliset uutislähetykset, kohta 30 vuotta jatkuneet, ovat tässä osana, mutta myöskin se, että on tehty arvokasta filologista työtä. Tietysti Villalla Antti, Suomen Rooman instituutti, on tässä tärkeä luomassa kansainvälisiä yhteyksiä. Ja sanoisin kyllä, että me latinan kielen alalla pystymme kilpailemaan kenen tahansa kanssa. Eihän se määrä, vaan se laatu. Nykyisin ajatellaan, että mitä enemmän maistereita, sen parempi yliopisto. Ja tämä on johtanut siihen, että on kilpailtu määrällä, mutta ei laadulla. Kilpailtu määrällä. Kilpailu onnistuu parhaiten siten, että alennetaan vaatimuksia, että kaikki pääsevät läpi. Minä joskus olin hiukan ironisesti sanonut, että otetaan uimakoulut mukaan, saadaan uimamaistereita ja maisterien määrä kasvaa kovasti. Kyllä. Ei näin pidä tehdä. Ei näin pidä tehdä. Siinähän tässä täytyy niitä huippuja saavuttaa ja päästä silloin niin kuin niille olennaisia ymmärryksen ja tiedon niin kuin askelia mennä eteenpäin. Et siinä ei tosiaan se leveys auta, vaan se huipukkuus. Minusta jotenkin on tuntunut eläkeläisenä siltä, että yliopistolaitos on muuttunut enemmän opetuslaitokseksi kuin tutkimuslaitokseksi, jonka sen pitäisi olla. Kyllä. Eli tutkimus, perustainen opetus, mutta silloin nimenomaan alleviivaten sitä, että siellä tutkimuksen pitää olla pohjalla. Niin, eli sitä ei voi, opetuksen täytyy perustua tutkimukseen. Ja sitä ei voi tuoda niin kuin kopioimalla jotain materiaaleja maailmalta, vaan sen pitää olla paikallista sen toiminnan. Ei voida tehdä niin kuin meillä ollaan tekemässä tai tehty, että kun professori tulee eläkeikään, niin hänet korvataan lehtorilla, kun lehtori tulee eläkeikään, niin korvataan assistentilla, kun assistentti tulee eläkeikään, niin korvataan sitten tuntiopettajalla ja pannaan vaikka joku opiskelija pitämään. Ei se viisaus tällä tavalla lisään ja pitäisi ymmärtää, että laatu kulkee edellä. Ei me sillä voida mainetta saada, että me voimme sanoa, että meiltä valmistuu niin ja niin monta maisteria. Niin, se ei se ole olennaista. Meillä on niitä työttömiä maistereita nyt jo aika paljon, niin tiedä tarkkaa lukua, mutta kyllä niitä 1000 tällä kertaa on. Ja sanoisin, että sääliksi käy, että tutkijan virkoja ei juuri ole ja yliopistoissa on aika rajua karsintaa suoritettu juuri tällä kriteerillä, että tutkintoja on vähän, että ei teitä kannata täällä pitää. Siis tieteellinen työ on se tärkein kriteeri, ei se, kuinka monta oppilasta lepsuprofessori päättää päästäänkö maisteriksi valmistumaan. Niinpä. Ja tässä tulee mieleen oma vähän harhautunut ajattelu joskus nuorena miehenä. Ajattelin, että mitä noita nyt kaikkia muurahaisia ja matoja tutkimaan, että onko niistä jotain niin kuin olennaista iloa. Ja nyt mä ymmärrän sitten niin kuin ikää saatua, niin ne asiat voivat hyvinkin tärkeitä, kun halutaan ymmärtää näitä ekologisia systeemejä ja mitä siellä tapahtuu eri tasoilla. Niin silloin siellä ne niin kuin pienet oliot voi olla hyvinkin tärkeitä, vaikkapa ilmastonmuutoksen tarkasteluun liittyviä asioita. Ja sama koskee nyt kieltä, kulttuuria, yhteiskuntaa. Eli meidän pitää ymmärtää ja osata hyvinkin korkeatasoisesti tarkastella näitä ilmiöitä, systeemejä, jotka sitten sen vaikkapa oma työ rauhan koneeseen liittyen, niin me tarvitaan sitten ymmärrystä kaikkien maailman kielten ja kulttuurien puitteista ja sitä kautta voidaan edistää sitten asioita, jotka vaikka tässä tapauksessa voisivat tuottaa sellaisen tilanteen, jossa me ymmärretään toisiamme olennaisesti paremmin kuin koskaan ennen ja sitä kautta muun muassa saavutetaan
olennaista rauhallisuuden kehittymistä tässä maailmassa. Kyllä, vaan minä tässä lopuksi haluaisin korostaa sitä, että kyllä tämmöinen opettaja-oppilassuhde on äärimmäisen tärkeä. Siis minä en tällä omalla alallani lainkaan olisi, jos minulla ei olisi ollut hyvät opettajat alusta lähtien. En koskaan koulussa latinaa lukenut vasta yliopistossa. Mun ensimmäinen akateeminen opettajani oli professori Pentti Aalto. Hän oli sanskritin ja indogermaanisen kielitieteen opettaja, Edwin Linkomies, Rooman kirjallisuuden professori, ja Päivö Oksala, Rooman kirjallisuuden apulaisprofessori, ja myöhemmin minun edeltäjäni Jyväskylässä oli hyvin semmoinen mukaansa tempaava ja innostava, ja kokosi suuria oppilaslaumoja ympärilleen. Että jos tämä tämmöinen henkilökohtainen suhde jää pois, niin kuin käy väkisinkin, jos opetus on massa-opetusta, persoonatonta, niin ei traditio, tieteellinen traditio voi sukupuolelta toiselle siirtyä. Minulle on siis aivan ratkaisevaa ollut tämä hyvien ensimmäisten opettajien osuus. Ja siksipä tässä olen alalla ollut jo yli 60 vuotta ja edelleen jaksan alasta innostua ja vieläkin teen työtä tältä alalta. Ja tästä kiitollisena ja kiittäen tästä keskustelusta haluan toivottaa hyvää vointia jatkoa ja toivon, että kaikki mukana olleet ja olevat kuulevat innostuvat tästä ja miettivät ja pohdiskelevat, reflektoivat sitä, mitkä ovat niitä asioita, joihin kannattaa satsata ja viedä niitä eteenpäin, koska kaikki asiat eivät ehkä tässä teknologisessa maailmassa kuitenkaan ole sitä, miltä ne näyttävät. Eli nämä pelkät koneet, laatikot eivät ratkaise asioita, vaan se liittyy meihin ihmisiin ja tähän, mikä meillä historiallisesti on kehittynyt vuosituhansien aikana. Kiitoksia. Kiitoksia. Miellyttävää tavata. Kiitos samoin.